Moikka, mä oon Saara. Hej, jag heter Fiffi. Me tutkitaan tänään luonnon salaisia taideteoksia. Mitähän ne on? Idag så ska vi undersöka naturens hemliga konstverk, så vad kan det vara för någonting? Och vi befinner oss i Vasa här idag, så vi sitter i Vasa universitet och vi jobbar åt Lummacenter Österbotten. Eli ollaan Vaasassa tänään ja Vaasan yliopistolla ja me ollaan Lumakeskus Pohjanmaan työntekijöitä. Och här i Vasa, här på kusten, så pratar man ganska många olika språk, men de vanligaste så är finska och svenska, så därför pratar vi både finska och svenska här idag. Eli kuten olette varmaan jo huomannut, niin mehän ei puhuta ihan samaa kieltä. Fiffi puhuu ruotsia ja mä puhun suomea, mutta ei hätää. Me kerrotaan kaikki tärkeät asiat molemmilla kielillä, eli jos et jompaa kumpaa meistä ymmärrä, niin sitten voit vaan istua ja kuunnella, että kuuletko kuitenkin jonkun tutun sanan ehkä sieltä? Så om det är så att man kanske inte förstår vad vi båda två säger idag, så inte gör det någonting, därför att vi säger de flesta saker två gånger, så en säger på svenska och andra säger på finska, men då kan man ju ändå lyssna lite på att vad säger de, vad pratar de för konstigt språk, där kanske man känner igen någonting i alla fall. No, sitten me varmaan sukelletaan meidän luonnon salaisiin taideteoksiin. Då tror jag vi dyker ner här i de här konstverken som vi har med idag. No, vi är ju en studio här, så vi har ju fuskat lite. Vi har ju varit ute redan igår och hämtat lite sådana här intressanta skatter som vi hittar här i naturen. Så, ja, vi har löv, vi har kottar, här finns lite stenar och blommor och sånt. Nu vet jag inte om ni har varit och samlat någonting redan, om inte något annat, så hinner ni ju gå ut och titta lite vad ni hittar där ute. Joo, eli Fiffi jo tuossa huomauttikin, että me ollaan vähän huijattu, koska me ollaan täällä studiossa, niin me ollaan jo eilen käyty vähän katsomassa, että mitä tuolta meidän lähiluonnosta on löytynyt. Kaikenlaisia kukkia ja sitten erilaisia käpyjä on löytynyt ja kiviä. Ja vähän on jo syksy, niin osa lehdistä on keltaisia ja osa vielä vihreitä. Ja voi olla, että te ette ole vielä ehtineet käydä katsomassa, mitä teidän lähiluonnosta löytyy, mutta ehitte vielä kyllä senkin tehdä. Så, nu kan vi börja titta på de här våra grejer, och vi har lite verktyg här också. Titta vad jag trollar framför några hemligheter här. Så om ni har tillgång till ett förstoringsglas så kan man titta riktigt nära på de här grejerna också. Då ser man lite saker som man kanske vanligtvis inte ser annars. Och om inte ni har ett förstoringsglas, så om ni har en telefon, så då kan man titta på kameran och zooma in, och det funkar ganska bra det också. Joo, Fiffillä olikin tämmöinen hyvä idea, että suurennuslasi jos löytyy, niin sillä voi vähän tutkia, että tämä käpy näyttää nyt tästä tältä, mutta miltähän se näyttää lähempää ja löytyykö sieltä niitä salaisuuksia, kun katsotte tarkempaa. Mutta ei haittaa, jos ei teillä ole suurennuslasia. Ihan omin silminkin näkee aika hyvin, eikö näekin aika hyvin, niin kuin, mitä kaikkea siellä on. Ja sitten voitte kanssa ihan puhelimen kameralla katsoa ja vähän suurentaa sieltä. Sekin on yksi keino. Och då var det ju det här med de här hemligheterna också. Mitäs ne on? Finns det några hemligheter här? No, om vi tittar här och undersöker de här grejerna, så det som man kanske kan märka är att vissa av de här sakerna kan ha gemensamma grejer. Okej, att vi har här en blomma, det är ju en blomma, vad kan den ha gemensamt med en kotte? Det är ju helt olika saker, eller en kvist. Så se att hittar ni någonting här i era skatter som kanske ser lite likadant ut? Kan det vara den hemligheten som vi söker efter? Eli me etsitään nyt jotain salaisuuksia ja mietitään, että mitähän ne vois olla. Ja Fiffillä oli tuossa aika hyvä idea, että mitä jos katsoisi, että täällä on tosi erilaisia asioita, että on kukkia ja sitten on lehtiä ja kaiken maailman oksia ja kiviä, mutta että löytyykö niistä jotain samanlaista? Vaikka kun katsotte tosi tarkkaan tai jos katsotte vähän kauempaa, niin onko siellä jotain samanlaista? Että voisiko sieltä löytyä joku salaisuus sitten? Ja nyt sitten seuraavaksi oikeastaan teillä olisikin tehtävänä, että jos ette ole vielä käynyt luonnossa, niin voitte käydä etsimässä jotain. Ne voi olla ihan tavallisia lehtiä tai kiveä, ei tarvitse olla mitään niin hirveän ihmeellisiä asioita. Eli ihan vaikka menette vaan ihan 2 metriä ovesta ulos, niin sekin jo riittää. Ja sitten sen jälkeen voi sitten vähän tarkastella, että mitä kaikkea te löydätte ja katsoa just nimenomaan niin kuin läheltä sitä
sitä teidän lehteä tai kiveä tai mikä teillä onkaan. Så där har ni nu då er första uppgift. Om ni inte har några skatter redan så då får ni gå ut och söka efter dem nu. Men om ni har de här skatterna som vi har så då kan man börja titta lite närmare på dem och som Sara sa man kan titta långt bort ifrån och så kan man titta närmare. Och alla grejer behöver ju inte vara riktigt stora. Vi har redan en liten hemlighet här. Vi har en kompis här som vi hittade när vi var ute och sökt. Jag vet inte om den syns. Mikä se on? Här finns en liten, den är så liten så vi måste nästan titta i förstoringsglaset själv här. Här är en liten snigel som vi har hittat och den är jätteliten. Så sånt kan man titta på också. Och har snigeln någonting gemensamt med en blomma eller en kotte? Eli Fiffillä oli täällä tommonen pieni etana ja se on sen verran pieni, että meidänkin piti ihan suurennuslasilla sitä katsoa, mutta löydättekö te etanoita ja onko siinä etanassa jotain samanlaista vaikka kun tässä kävyssä tai jossakin muussa asiassa? Mutta nyt pääsette sitten puuhailemaan itse ja tutkimaan teidän omia aarteita. Lycka till! Ai, hei! Mä niitin vaakaredan. Hei! Me ollaan täällä tutkittu niin, että me ihan unohduttiin tutkimaan näitä, mutta me ollaan löydetty kaikenlaista. Mitähän te olette löytänyt? Me ollaan löydetty aika monia erilaisia yhteyksiä näiden juttujen välillä ja jotain pieniä salaisuuksia. Hur har det gått med er undersökning? Vi hittar ganska mycket intressanta saker här när vi börjar se närmare på de här grejerna. Så att, jag vet inte, ska vi visa lite några av de här sakerna som vi hittar? Hyvä ajatus. Me ollaan löydetty vähän erilaisia juttuja. Me katsottiin tätä käpyä ja tätä apilankukkaa ja eikö se näytä vähän samalta? De ser lite likadana ut och sen, det var också ganska intressant när man tittar på den här lilla snigeln. Så ser den lite ut som en kotte där också. Så att ja, nu finns det hemligheter här nu. Vi hittar lite hemligheter. Kaikenlaisia salaisuuksia. Mutta itse asiassa, eikö tämä oksa oikeastaan muistuta vähän tätä lehteä? Muistuttaako sun mielestä? Mun mielestä se vähän muistuttaa. Vad tycker ni? Vi tycker här att den här kvisten ser kanske lite ut som det här lövet egentligen också, så där fanns också en sån här liten hemlighet. Och vet du vad, Sara? Titta! När man tittar på den här lilla delen av det här lövet så ser den också egentligen ut som hela stora lövet. Onpas jännää. Som ser ut som en kvist. Mutta näyttääköhän kaikki lehdet sitten vähän niin kuin tämmöisiltä oksilta? Tai onko kaikissa lehdissä sisällä niin kuin tommonen oksan kuva? Mitä sä luulet? Har alla löv en sån här liksom liten kvistgrej i sig? Eller är det bara det här? Kanske vi måste titta närmare på det. Tutkitaan asiaa. Mulla on tässä kuvia muutamista erilaisista lehdistä ja tutkitaanpa, löytyykö niistä oksia? Sara har bilder här på några olika löv, så nu ska vi se om vi hittar det här samma grenmönstret i de här bilderna. No katsotaan, että tässä lehdessä ainakin on tuollainen kuvio. Så hon hittar en sån där som är en sån där kvist i mitten och så kommer det ut åt sidorna också. Ja jos jatketaan täältä vähän, niin täällähän on kaikenlaista tämmöistä pientä. Eikö tää näytä vähän oksalta? Det där ser väl nog lite ut som en kvist faktiskt. Kokeillaan vielä muita. Vi tittar på lite andra. Tää on vähän saman näköinen. En kvist där också. Och de här små kvistarna. Kyllä täälläkin tulee aika lailla. En kvist. Oksa. Katsotaan vielä sitten tää viimeinen kuva. Sista bild. Siellä on tommonen. Ja, den där mittenkvisten. Åt sidorna. Ännu flera. Täältä tuli tuommoinen oksa.
No onko nyt sitten ihan kaikissa lehdissä tämmöinen samannäköinen? No ei taida olla. Ja, finns det här precis samma i alla löv? No inte riktigt, men i de här som vi hade så hittar vi kvistar. Hittar ni era? Voitte vähän tutkia, että minkälaisia oksia ja kuvioita teidän lehdissä on. Ja löytyykö tämän näköisiä vai löytyykö jonkun toisen näköisiä? Kan ju hända att ni hittar andra sorters mönster i era löv. No ja, nu har vi ju alltså kommit fram till att det finns de här hemligheterna här i naturen, att det är sådana här återkommande mönster. Det finns samma grejer i kvistarna som det finns i löven. Och det här har något skilt namn, Sara. Du kunde det här visst. Joo, eli me ollaan nyt huomattu, että jotain salaisuuksia sieltä luonnosta löytyy, kun katsotaan oikein tarkkaan. Ja me ollaan löydetty toistuvia kuvioita, jotka voi olla lehdessä ja oksassa tai sitten vaikka lehdessä ja lehden vähän pienemmässä osassa. Ja itse asiassa matemaatikot on keksinyt semmoisen asian kuin fraktaalit. Se on jännä sana, mutta se on oikeastaan kuvaa tämän tyyppistä lehteä. Jaha, Sara berättar här att det finns ett namn för det här när det är sån här återkommande mönster. Och Sara är matematiker så hon är bra på såna här grejer och hon säger att matematiker kallar det här för fraktaler. Det är lite konstigt ord som inte jag har hört förr. Men hon menar att det här fraktalet så det betyder just att det är samma sak som kommer på nytt och på nytt. Som kan vara olika storlekar också visst. Just niin. Eli fraktaali on semmoinen kuvio, että jos sä katot sitä kuviota kokonaisuudessaan, niin se on vähän samannäköinen kuin sen kuvion yksi osanen. Ja sitten fraktaali on vielä semmoinen jännä juttu, että tätä voi jatkaa ihan loputtomasti, eli tuolla on taas pienempi osanen, joka on vähän samanlainen kuin tämä koko lehti. Ja, så det här fraktaler är då det här mönstret som upprepar sig som vi sa. Så den här kvisten som Sara har här, den är som en kvist, men sen är lövet också som en liten kvist. Och sen så fortsätter det så när man tittar på de här lövets små delar, som vi såg just också, så ser det ut som en liten kvist där och så samma sak som upprepar sig. Det är fraktaler. Ja onko nyt sitten ihan kaikki lehdet luonnossa fraktaaleja, niin no ei ole. Voitte itsekin tutkia, että onhan siellä kaikenlaisia muitakin muotoja, mutta aika usein luonnosta löytyy fraktaaleja. Esimerkiksi kukkakaali on eräänlainen fraktaali. Ja jos katsotte niin kuin tätä koko kukkakaalia, niin se on tämän näköinen, mutta sitten tämä kukkakaali koostuu tämmöisistä pienistä osista, että jos me vaikka taitetaan täältä kukkakaalin pieni osa, niin eikös tämä näytä, tämä on vähän niin kuin minikukkakaali. Se on niin kuin iso kukkakaali ja pikkukukkakaali. Ja sitten me varmaan voitaisiin tätä pikkukukkakaaliakin vielä vähän tästä niin kuin jakaa osiin ja saada vielä pienempi kukkakaali. Just så. Vi funderar här att det är alla lövfraktaler. Då ser alla liksom ut som miniversioner av hela trädet. Och nej, det är de ju inte. Men det är på många ställen så hittar man de här fraktalerna. Och en blomkål är tydligen ett jättebra exempel på det. För att när man tittar på blomkålen så är den så här stor. Men om man drar bort då en kvist av blomkålen så ser det ut som en minikopia av hela. Och när vi plockar bort därifrån en mindre kvist så ser det också ut som en minikopia av det där. Så här har vi en fraktal då, som vi hittar i mathyllan i butiken. Ja maistuukin hyvältä. No niin, no itse asiassa seuraavaksi hommaksi niin me tehdään semmoinen salainen taideteos, missä käytetään hyväksi vähän tätä fraktaaliominaisuutta, eli toistuvia kuvioita. Ja me näytetään Fiffin kanssa, että miten piirretään yhdessä fraktaalipuu. Men nu när vi har undersökt och studerat och lite fattat hur det funkar, så nu ska vi göra det själv. Så nu ska vi rita ett fraktalträd och sen så kan ni testa på det själv också. Så vi visar först och ni testar sen. Lähdetään sitten askartelemaan yhdessä meidän fraktaalipuuta. Så nu ska vi tillsammans börja göra egna fraktalträd. Ja siihen oikeastaan ei tarvita muuta kuin ihan tavallista paperia ja sitten jotain värikyniä. Mulla on tässä tällaisia liituja. Så vi behöver inte någonting annat än vanligt vitt papper och sen färgpennor av något slag. Vi har kritor. Ja me tehdään kolmenlaisia erilaisia kuvioita. Me tehdään isoja ja sitten me tehdään keskikokoisia ja sitten me tehdään ihan pikkuriikkisiä. Så vi ska göra 3 olika sorters mönster. Vi gör stora
och sen så gör vi små och sen så gör vi riktigt små. Ja näytetään ensin, miten tehdään se isoin. Och nu visar vi först hur man ska göra den här största. Ja isoimmasta tulee sen puun runko. Och den här största så gör vi sen trädets stam. Ja näissä kaikissa on semmoinen samanlainen idea, että piirretään semmoinen tavallaan oksakuvio, missä meille tulee ensin 2 oksaa ja sitten 2 oksaa ja sitten vielä 1 oksa ylöspäin. Så nu ska vi göra då ett sånt här grenmönster på alla de här våra olika. Så det kommer 2 kvistar dit ner, 2 lite högre upp och sen en kvist i mitten högst upp. Eli jos mä nyt piirrän tästä näin, niin täältä se lähtee se puu ja tuonne tulee ekat oksat. Här kommer då första kvistarna sen. Ja sitten vähän tänne ylemmäs toiset. Så andra grenparet lite högre upp. Ja tässä voi käyttää ihan luovuutta, että eihän ne oksatkaan mene ihan suoraan, vaan voi vähän luovasti laittaa oksia menemään. Och här får man nog vara kreativ också, det behöver inte vara spikrakt. Inte det någonting i naturen heller som är alldeles jätterakt. Nyt meillä on meidän puunrunko valmis ja näitä isoja kuvia tarvitaan vaan 1. Så nu har vi då den här stammen färdig och av de här stora så behöver vi bara ett. Ja laitetaan se hetkeksi syrjään. Vi sätter den lite åt sidan där nu. Ja te voitte toki tehdä paljon hienompia. Tämähän oli vaan vähän tämmöinen kaavakuva, mutta teidän puunrungosta tulee vielä hienompi. Ja, kanske era träd blir lite snyggare än våra. Ja sitten tehdään niitä vähän pienempiä, niin sitä varten jaetaan tämä tavallinen paperi 2 osaan. Och till följande storlek så tar vi och delar pappret på mitten. Ja voi leikata ihan saksilla tai sitten voi tällä lailla repiä sen paperin. Ja, man kan ju klippa med saxen eller om man får det snyggt ska vi se om vi klarar av det här. Yes, så då kan man riva det dit 2 bitar också. Näin. Ja arvaatteko jo, mitä tapahtuu? Kan ni gissa vad som kommer härnäst? Tähän tehdään ihan samanlainen kuvio. Se on nyt vaan pikkasen pienempi. Vi gör en likadan hit men lite mindre. Aloitetaan täältä alhaalta ja sitten tehdään taas 2 oksaa. 2 grenar där först. Ja taas saa käyttää luovuutta. Då får man vara kreativ igen också. Ja itse asiassa mä piirsinkin nyt vähän väärin, mutta se onkin hyvä nyt. Mä kerron tarkemmin. Eli oikeastaan tässä voi tehdä nämä oksat sillä lailla, että ne voi loppua tuonne noin. Eli voit tehdä ne oksat sillä lailla, että ne loppuu. Ja Sara måste fixa lite där det första grenparet, för på den här mittenbilden så får ni göra så att de här kvistarna tar slut så de får en liten spets där i ändan. Joo. Ja näitä tehdään tämän kokoisia oksia yhteensä 5 kappaletta. 5 stycken sådana behöver ni. Piirretään sitten vielä se pienin osa. Ja sitä varten tehdään ensin tommonen puolikas paperi. När vi ska göra den här minsta grejen här nu då, så då gör vi först så att vi delar pappret i mitten. Ja sitten jaetaan se puolikas paperi vielä uudestaan puoliksi. Och sen en gång till delar vi på mitten. Ja me vähän testailtiin tätä asiaa ja me huomattiin, että hauskimman näköinen tulee, jos vielä tämänkin jakaa puoliksi. Vi testade lite före och då kom vi fram till att det blir ännu finare om man delar också det här pappret i ännu en. Så då får man såna här riktigt små pappersbitar. Nyt meni vähän vinoon, mutta ei se haittaa. Ja näitä ihan pikkusia osia niin voi tehdä ihan just niin paljon kuin haluaa ja ehtii. Och av de här mindre så får man göra egentligen precis så många som man har lust med och som man hinner med. Ja näiden pienten kanssa niin tehdään ihan samalla lailla, että tehdään tommonen 5 sakarainen oksa. Och med de här små så gör vi igen samma sak. Det ska vara en sån här kvist med 5 grenar. Mutta nämä pienimmät olisikin sitten lehtiä, eli mä otan nyt vihreän liidun käyttöön. Så de här minsta så kommer att bli trädets löv, så Sara använder en grönkrita nu. Ja mä teenkin sillä lailla, että mä piirrän ensin sen vaan ne viivat, samalla lailla kuin me piirrettiin noihin lehtiin. Eli täällä tulee ensin vaan viivat. Så nu blir det likadant som när vi tittar på de där lövbilderna, att bara sträckorna dit och linjerna i mitten. Ja sitten voitte kuvitella, että minkähänlainen lehti tuohon ympärille sopisi.
Sen får man nu rita runt de här kvistarna precis ett sånt löv som man själv vill. Och alla kan ju se olika ut. Ja nämä tosiaan saa olla ihan luovasti erilaisia. Voitte vähän leikitellä, että millä lailla niitä oksia sinne voisi laittaa tai noita niin kuin oksan kohtia ja minkälaisia lehtiä sieltä sitten tulisikaan. Så som sagt var, man får vara kreativ här och så gör man lite olika precis sådana som man själv vill. Noin. Katsotaan sitten, että miten me kootaan tämä meidän fraktaalipuu. No ja, vi börjar bygga då så ser vi vad det blir av det här. Eli aloitetaan tästä yhdestä isoimmasta oksasta tai rungosta. Jep, vi börjar från den här stora i mitten. Ja varmaan arvaatte jo, että sitten ne pienemmät oksat tulee tänne näiden oksien jatkoiksi. Ja, ni kan säkert gissa hur vi fortsätter här. Sätter man de här mittenbitarna på den stora. Och vad kan nu komma sen då? No niin. Noin hieno puun alku tuli ja sitten meillä oli vielä niitä pieniä osia, eli niitä lehtiä. Niin niitä saa nyt tänne sitten laittaa vaikka tuonne oksan päihin tai sitten muihinkin kohtiin. Då fortsätter vi med löven när vi har en så här finbörjande trädstam. Och de kan man ju sätta då här i ändan på de här kvistarna. Men inte växer ju alla träd så här fint. Man får sätta dem lite vad man vill. Vad det ser fint ut. Ja voi olla, että jotkut lehdet tuntuu vähän menevän päällekkäin, mutta eihän se haittaa. Kyllähän puissakin lehdet menee vähän ristiin rastiin. Jo, man får nog sätta dem lite ovanpå varandra också. Sen om man har haft tid så kan man ju klippa ut de här löven lite snyggt. Jag vet inte, kanske ni har glitterlöv ni också eller vad som helst. Joo, eli jos sitten jollakulla oli enemmän aikaa, niin nämä lehdethän voi myös sitten leikata ihan irti siitä paperista sen lehden muotoon. Silloin ehkä mahtuukin vähän paremmin. Ja, de kanske ryms lite bättre också om man har klippt dem lite snyggare. Ja niin kuin huomaatte, niin meillä on aika tämmöinen mielikuvituspuu, että vähän eri värisiä lehtiä. Tai ehkä tässä on vähän jo syksy tullut, kun siellä on punaisia ja oranssejakin lehtiä. Ja, vi har ju lite sån fantasiträd med olika färger och kanske ett höstträd också där det kommer i orange. Ja silti mä vähän veikkaan, että teidän puista on tullut vielä hienompia. Meidän puu oli vähän tämmöinen aika nopeasti laitettu, mutta teillä on varmaan aivan upeita oksia ja upeita lehtiä. Ja, vi gissar att ni är duktigare på det här än oss. Så kanske ni har haft lite mera tid sen och vi fixar det här ganska snabbt. Men inte gör det nå. Snyggt blev det ju i alla fall, eller vad Sara? Kyllä, tosi kiva tuli, vaikka aika nopeasti laitettiin tämä. Ja sitten, jos teillä on aikaa ja mielikuvitusta varmasti, niin sittenhän sinne voi vaikka piirtää jotain pieniä eläimiä tai muita öttiäisiä sinne puun rungoille, esimerkiksi tämmöisen pienen etanan. Ja, dit fick vi med vår snigelkompis också. Så om ni har tid och fantasi så kan man ju sätta andra saker dit. Kottar eller blommor, vad man vill. Nu har vi ju gjort ett eget träd. Och hur kom vi fram till det då? Om vi funderar lite på vad vi har gjort hela dagen. Först hade vi de här våra skatter som vi undersökt och då märkte vi då kanske att vi hade sådana här gemensamma grejer, de här mönstren och konstaterade att det var fraktaler, det hänger ihop med matte. Och när vi lärde oss den grejen så kunde vi använda det till att göra ett sådant här konstverk. Så det är ganska häftigt. Joo, kaikenlaista ollaan ehditty tässä tehdä. Mehän ensin tutkittiin, me löydettiin kaikenlaisia aarteita luonnosta ja me tutkittiin niitä. Ja sitten me löydettiin sieltä, että löytyy salaisuuksia. Ja yksi salaisuus oli se, että löytyi niitä toistuvia kuvioita sieltä lehdistä. Ja sitten huomattiin, että itse asiassa sehän liittyy matematiikkaan, niin kummallista kuin se onkin. Ja sitten ollaan vielä käytetty tätä meidän oppimaa siihen, että ollaan rakennettu ihan kokonainen fraktaalipuu. Ja nyt kun te olette saaneet yhden fraktaalipuun tehtyä, niin aivan varmasti osaatte tehdä myös paljon muita luonnon salaisia taideteoksia. Det tror jag också. Nu när ni har lärt er den här grejen så då kan ni ju göra det flera gånger där hemma och kanske hitta andra sådana hemligheter i naturen.
Och om man vill se på sådana här andra spännande saker som man kan göra så kan man gå in på vår hemsida. För att där har vi ganska mycket sådana här material och grejer, ska vi säga uppgifter och sånt som man kan testa på hemma om man vill. Eller i skolan. Eli jos innostuitte tästä, niin voitte tehdä lisää tämän tyyppisiä taideteoksia. Ja sitten voitte myös käydä meidän kotisivuilla Lumakeskus Pohjanmaalla ja katsoa, että sieltä löytyy kaikenlaisia semmoisia pieniä ja isompia tehtäviä, mitä voi kotona tai koulussa tehdä. Och vi har haft jättekul, så vi hoppas att ni har haft lika roligt. Meillä on ollut tosi hauskaa ja toivottavasti teillä on ollut vähintään yhtä hauskaa. Kiitos kun olitte mukana. Ja, tack för att ni var med. Hej då!